Tervetuloa jälleen Rauma TV-liikenteessä ohjelmamme pariin. Tällä kertaa olemme kantatie 42 seuraamassa asfalttitöiden edistymistä. Asfalttityöthän ovat tällaista kevästä puuhaa, kun maaperä tarpeeksi lämpeää, niin siinä vaiheessa ruvetaan sitten vetämään uutta pintaa näihin Suomen todella huonokuntoisiin, yleisesti erittäin huonokuntoisiin teihin. Kun nyt sitten joutuu odottelemaan tuolla jonossa vuoroaan, että pääsee tätä yksikaistaista tietä liikkumaan sitten noiden asfalttikoneiden ja työmiesten ohitse tämän työkohdan, niin monet ihmiset eivät välttämättä ota huomioon sitä, että siellä on koneita vielä senkin jälkeen, kun tämä mies on, joka siinä vahtii ja pysäyttelee autoja, niin on antanut merkin edetä. Mitenkä pitäisi käyttäytyä tuolla näillä asfalttityökohdilla sitten, kun pääsee tosiaankin liikkumaan siellä? Näillä paikoilla nopeusrajoitukset on yleensäkin noin 30 kilometriä tunnissa ja se on se suurin nopeus, mitä siellä sitten saa käyttää. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että siellä pitää ajaa vähintään 30. Ja tietyn merkki on ennen näitä pysäytyspaikkoja kertomassa siitä, että on kyse tietyä alueesta, missä on työkoneita liikkeellä, työntekijöitä, siellä saattaa olla kuoppia, irtokiviä ja erilaisia yllättäviä tilanteita. Ja se, että tämä liikenteen ohjaaja, joka päästää autoletkan menemään siitä eteenpäin, niin se ei tarkoita suinkaan sitä, että nämä koneet ja työntekijät olisi pois edestä, vaan niitä pitää autoilija edelleenkin väistää siellä tarpeen vaatiessa ja varautua siihen, että siellä saattaa joku kuorma-auto tai asfalttijyrä olla sitä, että sitä joutuu väistämään paljonkin. No, mitenkäs nyt tuossa kaupungin läheisyydessä, kun vielä oli viikko pari sitten, oli tuolla risteysalueilla tehtiin tietöitä ja niitä varmasti tullaan tekemään myöskin tuolla kaupungin sisäpuolella nyt kesän aikana. Niin välillä tuntui maallikosta siltä, että nämä tietyöntekijät ja sitten se instanssi, joka hoitaa näitä liikennevaloja, eivät oikein olleet sellaisessa hyvässä yhteistyössä keskenään, koska kun valot vaihtuivat vihreäksi, niin siellä oli hetken kuluttua kaveri stop-merkki kädessä näyttämässä, että ei tästä saa mennä. Ja sitten oli risteys tänne auto ja näin myöskin risteävän liikenteen kulku estyi siinä. Että onko tosiaankin sillä lailla, että välillä ei aina tämä homma pelaa niin kuin yhteistyönä? Joo, siinä varmaan yhteistyöllä ei sinänsä ole kovin suurta merkitystä. Siellä on liikennevalo, toimii tietyllä rytmillä ja sitten taas tämä työ piste silläkin kertaa niin oli sellaisessa paikka, että siinä oli valtatien liittymät molemmissa päistä, joista tuli autoja siihen lisää. Ja silloin nämä liikenteenohjaajat joutuivat siinä katsomaan sen paikan tarpeen välittämättä sitten tästä aikaisemmasta liikennevaloristeyksestä. Ja siellä tosiaankin tuli sellaisia tilanteita, että risteys jäi tukkoon risteävälle liikenteelle. No, aiheutuuko minkäännäköisiä vaaratilanteita sitten näistä? Tai onko Raumasuudella yleensä niin tietyöt, tämmöiset isommat tietyöt, niin kuin nytkin täällä on menossa hyvin paljon, niin ovatko ne aiheuttaneet vaaratilanteita aikaisemmin tai tänä vuonna? Joskus on sattunut kolareita näillä paikoilla just sen takia, että nämä tietyön tekijät on joutuneet yllättäviin tilanteisiin. Heillä on aina rajallinen määrä näitä liikenteenohjaajia. Ja silloin kun tullaan sellaisiin paikkoihin, joissa on enemmän risteyksiä ja sitten tällaiselle tietylle alueelle tulee sivuteltä liittymiä, niin näissä liittymissä on joskus sattunut vahinkoja ja väärinkäsityksiä näiden liikenteenohjausmerkkien takia. No, aiheuttaako tällainen iso tietyö, niin kuin täällä nyt esimerkiksi kantatie 42 on, niin aiheuttaako se mitään lisää toimenpiteitä liikennepoliisille tai vastaaville instansseille teille sitten? Aiheuttaisin tietenkin sen, että kyllä aina yleensä kun näistä kohdista joudutaan tietenkin itsekin paljon liikkumaan, niin kyllä niitä tarkkaillaan siinä mielessä, millä tavalla se liikenteohjaus esimerkiksi sujuu, että se on asiallista. Kyllä niihin puututaan, jos se alkaa näyttää siltä, että siellä helposti syntyy sitten väärinkäsityksiä ihan tavallisten kansalaisten keskuudessa. No, onko tänä vuonna jouduttu puuttumaan liikenteen ohjauksen tai kansalaisten käyttäytymiseen? Ei liikenteenohjaukseen ole jouduttu puuttumaan, mutta tähän autoilijoiden käyttäytymiseen kylläkin. Just oli puhetta tästä, että joudutaan odottamaan sitä omaa vuoroa ja
sen jälkeen sitten alkaa tulla sitä, että se pinna palaa siinä ja edessä menee kuorma-autoja, pakettiautoja ja traktoreita, niin ohitukset muuttuu holtittomaksi ja ei sillä holtittomalla ohituksella kuitenkaan sitten voiteta sitä jonossa seistyä aikaa takaisin. Eli voisi toivottaa kaikille autoille, jotka täällä nyt liikkuvat, niin lähinnä vaan sitten kylmäpäisyyttä ja koittaa pitää hermonsa, eikä hermostu sitä, vaikka joutuukin odottaa. Tässä nyt ollaan muutama tällainen tilanne nähty, että tässä on pysäytetty autoja ja ne ovat lähteneet liikkeelle, eikä niin loppujen lopuksi niin hirveän pitkiä ole. Ei, se on kuitenkin aika pieni aika, mikä tässä joudutaan odottamaan, että se on ehkä tuollainen puolikas siitä seuraavasta kahvipaussista. Selvä. Toivotetaan kaikille raumalaisille oikein hyviä hermoja sitten jatkossa. Näin on, kiitoksia. Tuolta kaupungin ulkopuolelta siirrymme nyt tänne keskustaan. Ja tuolla taustalla näkyy pätkä Nortamon katua. Surullisen kuuluisa kolaroiduin osa Rauman kaupungista, tai sanotaan, että siinä kolaroidaan kaiken eniten. Mitenkä on nyt, kun puhutaan kolareista, niin tällaiset pienet peltikolarit, mitä kaupungissa usein tapahtuu, niin missä ei tapahdu henkilövahinkoja vielä, vaan vähän peltikoliseja ja lampunpalasia löytyy sitten tuosta kadulta sen jälkeen, niin mitenkä tällaisissa pitäisi käyttää? Pitääkö aina kutsua poliisi paikalle? Ei silloin tarvitse poliisia kutsua. Jos syyllisyys selvä on kysymys peräajosta tai lähdetään parkkiruudusta, peruutetaan tai ajetaan ohjaajavan kylkeen, niin silloin kun syyllisyys on selvä, otetaan vaan tämän syyllisen osapuolen henkilötiedot ja osoite ja auton rekisterit tunnus ylös ja ehkä selvin tapa on se, että jos saa vaadittavan rahasumman heti paikalla tältä syylliseltä, silloin on asia sillä selvä. Ja mikäli tulee enemmän vaurioita ja annetaan vakuutusyhtiön hoidettavaksi, niin mennään vaikka saman tien sinne vakuutusyhtiön konttoriin ja tehdään se vahinkoilmoitus yhdessä ja näin sitä asia tulee pois päiväjärjestyksestä. No entäs jos tulee henkilövahinkoja, vaikka sanotaan on epäiltävissä esimerkiksi sellainen asia, että joku ajaa toisen perään ja vaikka ei välttämättä tulisi näkyvä loukkaantunut, joku epäili niskansa esimerkiksi loukkaantuneen, niin onko silloin jo syytä kutsua paikalle viranomaisia vai riittääkö se, että mennään käymään sairaalassa ja huolehditaan jälkitutkimuksista? Joo, silloin periaatteessa riittää sekin, että käydään siellä sairaalassa ja mikäli sitten tulee sairaslomaa tai todetaan, että on loukkaantunut siinä onnettomuudessa, niin voi sen jälkeenkin tulla poliisilaitokselle tekemään ilmoituksen tästä asiasta, että näin on käynyt. Ja silloin kun ne osallistiedot, niin se käy myös jälkikäteen. Sitten kun tulee vakavampia loukkaantumisia, että on heti paikalla on nähtävissä, että on loukkaantunut vakavasti tai kun liikennetomuudessa kuolee joku, niin silloin on osallinen välittömästi velvollinen ilmoittamaan asiasta poliisille. Ja silloin tulee myöskin nämä, että ajoneuvoja ei saa siirtää ilman poliisin lupaa ja niin poispäin. No, mitenkäs sitten, kun tässä vuodenvaihteessa liikkui sellaista huhua, että jos tulee peltikolari, niin ei kannata kutsua poliisia paikalle, että tulee joka tapauksessa sakkoja. Että ennen on niin, että vaikka poliisi on kutsuttukin, niin ei ole tullut sakkoja. Mitenkä tämä tilanne on Raumaseudulla tällä hetkellä esimerkiksi? Vai onko tässä yhteistä käytäntöä olemassa koko Suomen alueella? En osaa siihen sanoa, miten koko Suomessa on, mutta meillä tällä hetkellä tehdään edelleenkin samalla tavoin. Mikäli poliisin käynti paikalla on vain sen luonteen, että osapuolet on asian sopineet, mutta haluavat nyt kuitenkin, että poliisi käy ikään kuin katsomassa, että näin on käynyt, niin melko useasti vieläkin syyllinen osapuoli saa asiasta tieliikennelain 104 pykälän mukaisen huomautuksen ja asia tulee sillä tavoin käsiteltyä. Usein vaan unohdetaan, että tämä huomautus on rangaistus siinä, missä sakkokin, se on vain lievempi rangaistus. No, mitenkäs kolaritilanteessa sitten, kun poliisi kutsutaan paikalle, niin mitä kaikkia toimenpiteitä siinä, mitä se aiheuttaa viranomaisille, niin lähinnä heidän työkentässään sitten? Tietysti nämä tutkimukset paikan päällä, mittaukset ja muut vastaavat ja kuulustelut, mutta se on ilmeisesti aika prosessi siellä teidän konttoreissanne sen jälkeen sitten, kun kaikki paperityöt on ensin tehty. Kyllä, tuollainen kolari aiheuttaa, mikäli tulee just tällainen joku ruumiovamman tuottamus tai muu, että se joudutaan oikeudelle asti valmistelemaan pöytäkirjaa. Siinä on aika lailla työtä. Ensin on tosiaankin tämä paikalla käynti ja paikalla tehdyt mittaukset ja osapuoli alustavat kertomukset. Sen jälkeen siitä piirretään mittakaava tarkka piirros ja otetaan asian osaisilta kuulustelukertomukset
kootaan tämä kaikki materiaali pöytäkirjaksi ja annetaan osastonjohtajalle, joka edelleen jättää sen syyttäjälle harkintansa mukaan. No sitten usein kolaripaikalla on todistajia ja he joutuvat tai pääsevät sitten todistamaan, niin miten siis raumalaisten ihmisten laita, ovatko he mielellään todistamassa, jos sattuu jotakin, että tuleeko joku sanomaan, että minä näin ja niin poispäin, vai täytyykö melkein niin kuin hakemalla hakea todistajia? Ihan kiitettävästi raumalaiset todistaa kyllä, että mikäli joku todellakin on nähnyt kolaripaikalla sen kolarin synnyn, ja yleensä se ei ole kovinkaan tärkeää kolaripaikalla, että näkee sen kun sitä peltiä rypistyy, vaan paljon tärkeämpää olisi nähdä ja havainnoida se just kolaria ennen olevat tapahtumat. Ne on yleensä sen syyllisyyden kannalta paljon tärkeämpiä asioita. Ja näistä kyllä raumalaiset herkästikin jäävät kolaripaikalle ja kertovat kyllä, mitä on nähneet ja havainneet. Et siinä mielessä heidän kanssa on ihan mukava ollut toimia. Tuossa puhuttiin äsken kolareista, joissa tapahtuu henkilövahinkoja ja niistä, että silloin täytyy kutsua virkavalta paikalle. Mitenkä jos on kumminkin suuremmasta peltikolarista kyse, eli sitä peltiä ruttaantuu oikein urakalla, niin mitenkäs sellaista tapauksessa sitten, jos se henkilövahinko tapahtuu? No, siinä on sellainen tilanne, että yleensäkin näissä kolareissa, mikäli on epävarma kolarisyyllisyydestä, niin silloin kannattaa kyllä kutsua poliisi aina paikalle. Ei kannata ottaa hiljaisempana ja ujompana sitä syytä niskoille, mikäli tuntee ja luulee olevansa oikeassa kuitenkin. Ja sitten on sellaisia kolareita, joissa liikenne tukkiutuu aika pahasti, mikäli nämä ajoneuvot jätetään siirtämättä. Ne on yleensä juuri näitä pienempiä kolareita, missä kumpikaan ei oikeastaan ota syytä niskoilleen ja ollaan vähän epävarmoja siitä tilanteesta. Silloin voisi merkitä niiden autojen paikat siihen ajoradalle yhteistuumin ja voi sen jälkeen siirtää pois paikalta, koska kesäaika varsinkin sattuu useasti sillä tavalla, että poliisin tulo paikalle kestää jonkin aikaa. No, tässä tuli kesäaika nyt puheeksi, niin onko Raumaseudulla havaittavissa, että näin kesäisin ja varsinkin keväisin, kun ilmat lämpenevät ja sitten siinä vaatteet vähenevät varsinkin niitä nuoremmilta naisihmisiltä, niin silloin sattuisi tämmöistä pientä peltikolaria enemmän, että ei keskityttäisi tähän liikenteeseen niin paljon kuin niihin näkymiin, mitä siellä kadun varrella on? On. Siinä havaittavissa tällainenkin puoli. Toukokuu oli tänä vuonna ensimmäinen kuukausi, kun kirjattujen kolareiden lukumäärältä ylitettiin 20. Siis niitä kolareita, joista on koottu pöytäkirjat ja annettu jommalle kummalle osapuolelle sakko. Ja tammikuusta toukokuuhun oli sattunut yhteensä 79 kolaria. Kyllä siinä on huippu havaittavissa. Eli kyllä, raumalaisetkin miehet nauskaanoiden päälle ymmärtävät. No, mitenkäs yleensä Raumalla keskimäärin kolareita sattuu vuodessa kuinka paljon? Vuodessa Rauman kaupungin keskiarvo on suurin piirtein 250, nämä, jotka kirjataan. Ja sen lisäksi tulee ehkä saman verran kaiken kaikkiaan kolhimisia ja muita pienempiä, joissa osassa käydään paikalla ja osassa ei edes käydä paikalla. Eli sitä työsarkaa riittää sielläkin. Eli olisi syytä hieman varovaisuuteen kyllä raumalaisillakin autoilijoilla. Onko näissä sitten aina autot osallisina vai onko myöskin, mikä on jalankulkijoiden ja autojen osalta saattoi, eli jalankulkija juoksee auton eteen, auto törmää jalankulkijan ja niin poispäin, niin tällaisten osuus? Muutamia jalankulkijoita vuosittain joko itse juoksee autolle tai sitten autolle, että jostakin syystä ei huomaa jalankulkijaa ja sattuneita onnettomuuksia. Autoliitteen lisäksi toinen sellainen suurempi ryhmä, joka on onnettomuuksissa osallisena, on mopoilijat. Johtuu varmaan osalta siitä, että mopoilijoilla on joko yleensä aika vähän ajokokemusta tai sitten toisaalta ikä tuo mukana myös tiettyjä puutteita ajotaitoa. Tässä voidaan nyt mopoilijoista sitten siirtyä sulavasti moottoripyöräilijöihin. Ja varsinkin nämä niin sanotut satapiikkisten omistajat, eli 16-vuotiaat, jotka ovat pyöränsä saaneet pienellä harjoittelulla, niin onko heidän osuutensa näkyvä raumalaisissa kolaritilastoissa? Moottoripyöräilijän näkyvyys siinä kolaritilastossa on tänä päivänä kohtuullisen pieni. Rauman kaupungin alueella on tänä vuonna sattunut 2 kolaria, joissa on ollut moottoripyöräilijä osallisena. Ja molemmilla kerroilla kylläkin tällaisen satapiikkisen kuljettaja. Kuljettajat, isompia pyöriä ei ole ollut osallisena.
Eli kun ikää karttuu ja tulee sitä kokemusta, niin silloin myöskin sitten vähän ajallaan varovaisemmin. Joo, siinä on uudella pyöräkuljettajalla intoa on ehkä enemmän kuin sitä taitoa. Sellaista oli Rauma TV liikenteessä ohjelmassa tällä kertaa aiheena. Eli ajelkaa nyt sitten oikein varovaisesti sitäkin huolimatta, että kevät on kauneimmillaan ja naiset liikkuvat vähissä vaatteissa. Ja muistakaa, että maltti on valttia aina liikenteessä.